Moi vaan! Tervetuloa katsoa uutta Melonta-videoa. Pitkästä aikaa ollaan näissä hommissa. Ja tarkalleen ottaen Posion Livojärvellä ollaan Veetin kanssa kaksistaan. Ja tultiin itse asiassa tähän eilen jo aika myöhään illalla. Ajettiin koko päivä tuolta Helsingistä ja laitettiin, onko toi nyt Säikän salmi toi tie, Taivalkoskelle vievä tie, joka erottaa tämän Livojärven tai jakaa sen kahtiin, niin se on hieno paikka, semmoinen harju, missä menee tie siinä keskellä. Niin voi sanoa, että melkein kirjaimellisesti hiekkarannalla oltiin tuossa yötä ja käytiin uimassa ja tehtiin ruokaa ja aamulla ei pidetty mitään kiirettä tossa ja käytiin monta kertaa uimassa ja nyt ollaan vesillä. Ja tarkoitus olisi tässä meloa niin kauan kuin meitä huvittaa ja aika lunkireissu tulossa. Meillä on kalavehkeet mukana ja tynnyrillinen herkkuja tuolla, mitä sitten kokkaillaan ja noin. Niin. Katsotaan, meillä oli aamupala tuossa muutama tunti sitten ja äsken vasta lähdettiin liikkeelle, niin voi olla, että tuli aika nopeasti tuo lounas ja silleen. Meillä on uikkarit tässä itse asiassa, se on niin hyvä, että käytiin uimassa ja sitten uimasortsit jalassa tässä melotaan paljain varpain. Niin puolipilvistä tällä hetkellä ja ei pitäisi sataa, mutta vähän tämmöistä uhkaavan näköistä pilveä kyllä tuo etuisuudessa. Tätähän kutsutaan Lapin rivieraksi ja kyllä mä ymmärrän minkä takia. Tää on tosi hieno. Hiekkarantoja on luvassa meilläkin leiripaikoiksi. Me ollaan tänään tonne semmonen niemenkärki, jonka nimeä mulla on niin huono aina nimimuistin ja laitetaan se tähän, niin sinne todennäköisesti mennään nyt ensi yöksi. Ja huomenna on luvattu tosi hyvää keliä, niin varmaan silleen huomenna aika vietetään sitä aikaa siinä ja käydään uimassa ja tolleen sitten lopuksi melotaan sitten iltapäivällä jonnekin seuraavaan paikkaan. Mutta mä luulen, että meidän seuraava yöpaikka on niin hieno, että me varmaan halutaan viettää siinä huomioon aikaa. Mutta katsotaan, mennään ihan minne nokka näyttää tässä, jos sen tarkempaa suunnitelmaa. Tää on niin tiukka, se on hyvä asia, että tää on tiukka, mutta tää on välillä vaikea saada tää kanssa täältä irti. Noin. Noin. Noniin, syödä. Onko nälkä jo? No joo. Millä sä itse? Joo. Ja niin. Mulla olisi tässä hernekeitto. Perinteinen. Tää on hyvä retkiruoto tai tämmönen niinku lounasta tämmönen nopea. Joo, ja tässä on energiaa itse asiassa yllättävän paljon. Tässä on arvaa paljon tässä purkissa kaloreita. Liian vähän meidän, mutta 344. 1000 vähän täällä. Tästä saa 500 kaloria per lätty. Eli se on hyvä juttu, mutta tavallaan mutta eihän me tarvita niin paljon kaloreita. Sekin on ihan totta. Jos olisi pidempää matta, niin joo. Mutta tähän ei tule mitään muuta kuin purttia, että vähän vettä ja sosi. Ja näkyykö mitään vai heijastuuko liikaa, mutta täällä on jänniä kohtia. Tässäkin nyt ollaan rannassa, niin tuolla ollaan
niin täällä on laajalti tällaista niin kuin alle metriä. Sitten tulee tommosia ihan älyttömiä syvänteitä. Tuossa on 15 metrin monttu, 17 metrin monttu, 26 metriä. Tossa on tämmönen pyöreä syvänne. Aika jänniä tosi paljon tällaista niinku tosi matalaa. Ja sitten on tommosia ihan hillittömiä kuoppia. Täälläkin 27 metriä. Ihan tässä vaiheessa reissua ja voin suositella, että jos kaipaat sellaista lepposaa melontaretkeilykohdetta, vaikka esimerkiksi lastenkin kanssa, niin ei ole tullut vastaan parempaa paikkaa. Täällä on kuitenkin jonkun verran noita laavuja ja vessoja, virallisia tommosia tulipaikkoja, mutta sitten kuitenkin saa tietenkin yöpyy jokamiehen oikeuksilla missä vaan, kunhan ei mene ihmisten pihapiireihin ja tolleen. Mutta täällä käsittääkseni on hirveästi mökkejä, että ei ole tossakaan tullut kuin ihan pari tässä vastaan. Ja käydään vähän kattoa, laitetaan kroksit jalkaan. Kelliniemiä tultiin. Kyllä me tähän jäädään yöksi, tää on tosi hieno paikka. Tuolla on kyllä tuolla niemen kärjessä yksi asuntoauto ja siellä oli joku vene vesillä, että siellä on varmaan joku tai en tiedä liittyykö ne kaksi asiaa toisiinsa, mutta ihan sama. Et näköjään tänne pääsee autollakin. Pieni miinus, mutta niin kuin meidän kannalta, mutta ei me anneta asiaa häiritä. Tässä meille tosi hieno, tämmönen ihan privaatti hiekkaranta ja sitten saadaan hyvin teltta tonne pikkasen enemmän suojaa tonne. Ja ruoka-aikahan ei ole vielä lähelläkään, mutta mä aloin valmistelemaan tässä illan sapuskoja ja teen pizzaa. Ajattelin tehdä ihan taikinakin tästä ja sehän on, kun ampui sitten se jalkaa, kun on gluteeniton keittiö tässä kuitenkin, mutta katsotaan miten onnistuu. Mä aikaisemmin, olikohan viime kerralla, kun mä olin tuolla Joutavedellä, niin mä tein sellaisesta pakasteessa olevasta, muistaakseni Pirkan valmiista sellaisesta gluteenittomasta pizzataikinasta. Pizzaa se oli ihan ok, mutta tietenkin niissä on oma ongelmansa niissä pakasteessa, kun eihän nyt säily kuitenkaan kovin pitkään, niin mä kokeilen kuiva-aineesta tehdä ensimmäistä kertaa gluteenitonta pizzaa reissussa. Mä laitan vähän vettä, ehkä pari desiä vettä ja kädenlämpöistä vettä ja sitten hiivaa. Määrät on kyllä aika hakusessa. Mulla ei ole mitään ohjetta tässä, mutta katsotaan. Sitten mä laitan öljyä vähän. Sitten mulla on gluteeniton pizzajauhoseos. Mä en edes muista minkä merkkinen tää on. Mutta tää ei ole siis mitään gluteenitonta jauhoa, vaan tää on pizzajauhoseos. Eli tää pitäisi olla kaikki suolat ja suolat sun muut, ettei tarvitse olla mitään niinku erikoisempia aineksia. Että periaatteessa tätä hiivaa ja vettä niin pitäisi onnistua teoriassa. Kylläpä teki hyvää käydä vähän uimassa ja samalla pesin teepaidan. Ei tule uutena juttuna teille, jotka Instagramissa seuraatte, mutta ihan vaan lyhyesti kerron, että jäi tossa yksi melontaretkikin tekemättä sen takia, kun mä rikoin selkäni aika pahasti tossa, kun me tehtiin pihahommia ja sit mä oon tehnyt sellaista
luonnonkivi, se oli siis liuskekivistä, lähestulkoon 104 semmoista kivetystä. Ja sitten mä siinä rikoin ihan totaalisesti mun selkäni. Ja meni 3 viikkoa ihan, oikeastaan voi sanoa Kankkulan kaivoa kesälomastakin. Silleen, että ei oikein pystynyt tekemään yhtään mitään. Kyllä me käytiin tuossa Pärnussa ja Tallinnassa. Oli tosi kiva loma, mutta selkä oli kyllä koko ajan aika kipeä. Ja pelottavankin kipeä yhdessä vaiheessa, kun ei ole tottunut tollaiseen kipuun. Niin. Varmaan kannattaa pilkkoa aika pieniksi, niin sopii pizzaa ehkä vähän paremmin, se on pienempi. No, katsotaan mitä tästä tulee. Tää on vähän tämmöstä hankalaa tää gluteeni tää homma, mutta öljy auttaa. Tähän on veitiin, niinku tää ei oo pizzaa, vaan tää on tämmönen pizzan kaltainen tuote. Noin. Sitten laitetaan tää tuulisuoja tähän kanneksi. Se vähän hohkaa lämpöä alaspäin tästä. Ei tää ollenkaan hulluman näköistä pizzaa kyllä mun mielestä. Vai mitä? Ei. Se on ihan pizza. Joo. Okei. Okay. Ei kyllä häinyt yhtään tätä tudeinta. Joo. Pysy tasassa. Oliko kiva päivä? Joo. Mikä oli kivointa? En tiedä. Taittomamma. Oli ihan hauska päivä tänään, pakko sanoa. Paljon parempi ilma on ollut, mitä ollut noissa säätiedotuksissa. Täytyy olla tyytyväinen. Ja täällä tulee nyt vähän hyttysiä tänne meidän telttaan, kun täällä on ovet auki. Mutta tässä on itse asiassa hyttysverkko. Tää on ihan kiva tää Nurtentin Gamme 4 tämmöiseen, kun ei ole väliä paljon painaa toi teltta ja tolleen. Niin täällä on tilaa, hyvä absidi ja pystyy melkein seisoakin täällä sisällä melkein. Niin silleen. Mut me mennään nyt nukkuu, tai hetkeksi ainakin tos varmaan, ja ainakin itse luen kirjaa ja Veeti varmaan katsoo jotain videoita tossa vielä, mutta mennään nukkuu ja nähdään huomenna aamupala merkeissä.
Ai, onpa kiva olla Veitin kanssa pitkästä aikaa kahdestaan reissussa, kun ei ole vähän aikaa oltu. Nyt mennyt vähän blörinäksi tää kesä, niin nyt päästiin onneksi matkaan ja tosi kivaa. Kyllä mä alan olla silleen vähän sitä mieltä, että vaikka mä oon sellainen perinteisesti tekin olette nähneet multa videoita, että mä oon yksin melomassa ja sitten siinä on ollut, mä oon tykännyt siitä tosi paljon, mutta sitten jotenkin viime aikoina niin mä oon ruvennut ajattelemaan, että esimerkiksi just varsinkin tuo talviretkeily on sellainen, että yksin, niin on se vähän sellaista yksin siis. Ne hetket, kun ei ole mitään tekemistä, niin silloin yksin oleminen on vähän silleen piinaavaa. Niin mä luulen, että esimerkiksi just ensi talvenakin, niin voisi olla aika hauskaa, jos löytyisi joku retkikaveri, koska se talviretkeily on vähän sellainen mun akilleen kantapää, että ei ole tullut kauheasti innostuttua siitä. Niin mä en usko, että se on mistään semmoisesta kylmyydestäkään kiinni, koska mä omasta mielestä siedän tosi hyvin kylmää. Meillä on kotonakin, kun me lämmitetään sähkölämmitteinen ja puulämmitteinen ja kämppä, niin meillä on aika kylmä siellä, niin kun pidetään pientä lämpötilaa talvella. Että mä oon tottunut ja käynyt avantouinnissa ja tolleen, niin mä siedän paljon paremmin kylmää kuin kuumaa. Itse asiassa niin koko ajan katon näitä mun hiuksia, että onko ne hyvin, mutta sille ei varmaankaan sitä väliin. Mutta niin sitten jotenkin niissä talviretkissä ehkä sitten se pitkät illat yksin, niin ei se kirjakaan nyt ihan niin kuin 5 tuntia joka ilta tyydytä sitä tarvetta kuluttaa aikaa, niin vähän miettinyt, mutta kylläpä virkistää joka kerta. En mä tiedä mitään nää virkistävää. Tiedätkö? Ei skarkki. En tiedä. Mutta nyt on tietysti virkistävää. Ennen tumelontaa menee tosta. Se on totta. Sitten joo niin. Nyt on tänään lämmin päivä. Niin tää on kyllä kaikista paras tapa aloittaa melominen ja mennä uimaan. Matka jatkuu, lähdettiin just melomaan Veitin kanssa ja ihan hellepäivä tulossa kautta käynnissä, niin ei kyllä mikään virkistä niin paljon kuin tommonen uinti viileessä vedessä, kun tää on kuitenkin nämä Lapin vesistöt ei ole ihan kauhean lämpimiä, niin virkistää hyvin ja meilläkin on nyt taas uimasortsit jalassa, niin voi pulahdella kun täällä on pelkkää hiekkarantaa joka suunnassa, niin voi pysähtyy ihan vaikka vaan uimaan. Jatkaa matkaa taas sen jälkeen. Niin ihan huippumeininki. Sain internetistä joskus vinkin viime kesänä tällaisesta vieheestä. Mä oon jo unohtanut, miksi näitä sanotaan, mutta tällä ahventa pitäisi kuulemma tulla, niin tää on tämmönen metalliklöntti. Katsotaan tuleeko. Uskomattoman kirkasta ja vesi ja myöskin matalaa paikkapaikkaa. Me ollaan
satoja metriä päästä rannasta ja tässä voisi hypätä kyydistä ja käydä kävelyllä tuolla. Lähestulkoon tämän meidän melontareitin voisi kävellä läpi. Annapas arvosana tälle meidän tän yön paikalle. En mä tiedä, tää on ihan hyvä. Hiettoranta, kyllä. Aika pitkä biitsi meillä tätä. Pitää, joo. Ei anneta lyhyt oo. Joo, katsotaan näytetään kameraa Tällainen hiekkaranta meillä on Veetikas. Pieni ongelmahan näissä on aina se, että sit sitä hiekkaa kulkeutuu telttaa ja kaikki kamat on ihan hiekassa. Se on vähän niinku huono puoli aina näissä, mutta ei anneta nyt häiritä. Tervetuloa taas Vettiksen keittiöön, kaikki uudet katsojat. Ja tehdään tässä ruokaa. Mä ajattelin tehdä mä oon ennenkin tehnyt valmisriisistä ja sitten vihanneksista ja halloumijuustosta. Ja sitten meillä on vielä bratwursti makkaraa, mutta katsotaan sen tilanne mikä se on, koska täällä on ollut aika lämmin täällä reissussa. Niin olisi bratwurstit selvinnyt hengissä tähän asti, mutta mä pilkon ne ainekset ensin. Niin laitetaan sipulia ja sitten kesäkurpitsaa ja paprikaa ja sitten tosiaan niitä paistellaan voissa hetki ja sitten lisätään noin muita aineksia ja sitten viimeiseksi valmis riisi. Niin hommaa sitä myöten niin kuin seletä. Niin Tää ensin vähän pelkät bratwurstit. Vähän äänet olisi ne ok. Kyllä mä luulen, että ne on ihan ok. Itse asiassa mulla tuli semmonen mieleen. Mä olin joskus, olisiko ollut 94. Mä olin Lemmenjoella vaeltamassa yhden semmoisen porukan kanssa. Ja me mentiin siellä Kultamailla ja mentiin tutustumaan itse asiassa yhteen kullahuuhtojaan, joka oli, mä en muista enää sen nimeä, mutta se puhui niistä karhukorhosista. Sun muistaa, että se oli sitä vanhaa ikäluokkaa. Ja vanha mies jo silloin ja saatiin huuhtoa siellä kultaa. Me oltiin itse asiassa pari yötä siinä samassa paikassa ja niin se siellä sitten selitti, että se käy aina silloin tällä tietenkin kylillä tosi harvoin ruokaostoksella, niin se säilytti siellä maakuopassa puhui, että maito säilyy kuukauden siellä kuopassa. Kun me normaali kaupunkilaisethan, niin me katsotaan aina pakettikyljistä, milloin se heitetään roskiin se tuote, niin et eihän se välttämättä ihan niin viimeinen käyttöpäiväkään jonkun mielestä aina mene silleen, mutta meikäläisen testin mukaan viimeinen käyttöpäivä ei ole vielä tässä mennyt ohi. Se on ihan hyvä. Sitten vihannekset. Ui, onko se mennyt ohi tosta pannusta? Valmis riisi ihan vaan lämmitetään, että se on, kuten nimikin sanoo, niin se on valmis. Moi moi! Ai niin joo, on isommalla torulla tää alue, missä mä oon. Tää on niin iso. Että sen takia mä oon niin iso, mutta muuten me ollaan saman pituisia. En tiedä, ootko vähän pidempi nykyään jo.
Ei saatu tuosta rannasta mitään, sen verran matalaa, niin kanootin avulla päästään vähän tätä kauemmaksi rannasta. On kyllä hienoa veeti. Ihan tyyntä ja kaunis ilta. Koetahan kala saada sieltä vielä. Ja tuossa koko ajan käy tuossa pinnassa aina pyörähtämässä semmosia pikkukaloja tosi paljon. Mä en tiedä, onko ne silloin taimenia, kun ne käy sillä, että ne on siinä ihan pinnan yläpuolella. Ei ne ainakaan mitään perusahvenia, mutta aika pieniä varmaan, kun ei ole sellaista kunnon molahdusta vielä nähty sellaista, että olisi ihan selvästi isompi kala. Mutta kyllä tuo Veeti on tuossa väittänyt, että sillä on ollut kala, mutta en tiedä onko. Että olisi käynyt vähän tärppimässä. Koitetaan nyt. Mä oon kokeiltu vähän erilaisia lottolippuja, 2 eri väriä ja sitten Mepsiin semmoista kuparista, missä on punaiset pilkut ja jigiä ja sitten sitä pientä lusikkaa ja kaikkea, niin ei ole vielä löytynyt oikeita työkalua tälle illalle. Katsotaan taas huomenna aamuna, että olisiko joku poro tosta jolkotellut meidän teltan ohi. Se on aina kiinnostavaa kuvata tätä ympäristöä yölläkin, mutta ei ole vielä tärpännyt. Mä yleensä aina laitan ton riistakameran, mutta toistaiseksi turhaa. Katsotaan. Nyt on sen verran vilpainen, että me mennään kyllä Veitin kanssa nukkuun. Niin me nähdään huomenna aamuna, niin hyvää yötä sinne. Tuskin te menette nukkuun, mutta me mennään. Hyvää yötä. Heippa. Hei hei. Taas ollaan herätty uuteen päivään ja lämpimään päivään. Mä oon aamulla tossa istunut tuolissa, juonut vähän kahvia ja lukenut Hilduria, Satu Rämän kirjaa, joka on sellainen tuntuu heti kaappaavan lukijansa mukaan. On kyllä tosi hyvä kirja, suosittelen lämpimästi. Ihan ton, en ole vielä kokonaan lukenut edes lähellekään, mutta on tosi hyvä. Veeti paineli suoraan uimaa tuolta sängystä. On nimittäin tosi lämmin päivä ja mä sain tuolta vaimolta viestiä, että oli sanottu, että Oulun yläpuolella on tänään kaikkein kuumin päivä koko Suomessa, niin sen kyllä huomaa heti aamusta ihan reppasti yli 20, en osaa sanoa kuinka paljon tarkalleen, mutta ei tarvitse kylmässä olla. Kaikki tommoset pitkät paidat ja mulla on fleecekin mukana varmuuden vuoksi, niin lähinnä tyynyn virkaan toimittaa täällä, kun on niin hyvä keli. Mä luulen, että me teen tästä aamupalat meille ja sitten Veetin kanssa pidetään neuvottelua, että mitä sitten tehdään. Tänne ei tultu nyt niinku kilometrejä kaikille tiedoksi, että ei ole mikään silleen kilometriä hakureissu eikä lähellekään kierrätä koko järveä. Tää jää silleen, todennäköisesti vähän silleen vielä silleen, että voi toisenkin reissu heittää tänne, että sehän on positiivinen asia. Että ei lähellekään kyllä nyt kierrätä koko paikkaa. Ollaan chillailtu ja kalasteltu ja sitten just uitu paljon ja tolleen. Ihan kiva tehdä tällaisiakin reissuja välillä, että sitten on tulossa niitäkin reissuja sitten vielä tänä kesänä, kun on sitten vähän eri meininki. Nyt pidetään hauskaa, se on kaikista tärkeää, varsinkin kun ollaan tolleen isä- ja poika meiningillä. Niin. Onko vesi kylmää? Ei, virkistävää. Virkistävää? Onko se eri asia kuin kylmä? En mä tiedä. On tää kylmää, mutta ei haittaa. On tää vähän viileitä.
Pikkasen viileet, mutta ei se haittaa tosiaan niin kuin sanoit. Niin. Uskallas mä mennä. Tää on silleen kivempi tää ranta, että tässä pääsee uimaan. Se eilinen ranta oli sellainen, että piti vähän niinku Pärnussa, että pitää kävellä ensin pari kilometriä, jos pääsee uimaan. Tässä on äkkisyvää. Kyllä mä veikkaan, että tässä on jossain vaiheessa tulee semmonen monttu. Se tuli jo. Tuliko? Okei. Okay. Mä löydän pohjana. Aa. Eli tässä on niinku äkkisyvää ja nyt Ei hemmetti. Aina alkuun tuntuu ihan kauhealta idealta, mutta kyllä se palkitsee sitten aina lopussa. Tässä on vielä pitkä päivä edessä, mutta me Neetin kanssa tehtiin semmonen päätös, että me lähdetään huomenna jo kotiin perjantaina. Eli meillä on sitten ollut 5 päivän reissu tässä. Niin huomenna kotiin. Sitten meillä on 2 vaihtoehtoa. Mä aikaisemmin puhuin siihen, että me jäädään tähän toiseksi yöksi, vai puhuinko me siitä. Mutta alkaa sade tässä illalla, joka kestää sitten yön yli ja sitten huomisen päivän niin kuin huonommassa tapauksessa. Niin voi olla, että me vaihdetaan paikkaa tästä, sittenkin mennään lähemmäksi autoa. Ja sitten ollaan sitten paremmin lähtövalmiina sitten huomenna lähteä kotiin. Meillä on kuitenkin ajomatka on kellon ympäri melkeinpä, voi sanoa, joku silleen sähköautolla kun huristellaan, niin pidetään lataustaukoja. Niin. Mut joo, ei mennä asioiden edelle. Kiva retkipäivä vielä tänäänkin edessä ja huomenna aamuna. Niin. Mikähän lintu tuolla menee? Nyt on väärä kamera siihen. Toi. Liitelee vähän kuin kotka olisi, mutta en tiedä. Aika helppoa lähtöpaikkoja. Niin on. Nyt pitäisi 100 säännösten mukaan, mutta aika kaukana siitä. Ei ole vielä ainakaan mitään ongelmaa ton sään kanssa. Täällä tuulee jonkun verran, mutta ollaan ihan myötätuulessa koko matka, mikä on tietenkin aina hyvä asia. Ja ei siinä mitään. Hyvällä fiiliksellä. Nytkin tuulee aika kovaa, mutta ei mitään ongelmia meilläkään tässä. Hyvin pysyy suunnassa. En tiedä onko se enää voimassa, mutta tällä kanootillahan on tehty aikoinaan toi. Oliko se joskus, olisiko ollut 83, niin pisin melontaretki maailmassa. Se lähti Kanadasta, olisiko se ollut Calgarysta ja sitten se päättyi tonne Brasiliaan niin Amazonjoen sinne suulle, onko se nyt joku Belen vai mikä sen paikan nimi on. Niin, et en mä sille ihmettele, että tällä kanootilla on, tai tää kanootti on valittu sille reissulle, koska tää on kyllä hyvä tällainen pitkien matkojen tämmönen oikein kunnon jyrä.
Uskaltaako tilttaa lautasta? Aika hyvä. Limemehu vielä puuttuu tästä. Jotenkin. Kun olisi yksi lime, niin tää on siellä parempi. Jos. Tämmönen hapokkuus puuttuu, mutta muuten täysin täydellinen. Nyt alkaisi veti olemaan meidän reissu ohi. Tai viimeinen ilta tässä paratiisissa. Istutaan tässä, käydään uimassa ja tollain, mutta mitä sulla jää päällimmäisen mieleen meidän melontaretkestä? Mä tiedän, melonta varmaan. Melonta. Oliks millaiset maisemat tai? Hyvät. Hyvät? Kyllä. Okay. Onko sulla jotain sanottavaa katsojille? Sanottavaa. Tultaan vaan tänne, jos kiinnostaa. Niin sä suosittelet tätä Suosittelen. paikkaa. Suosittelette tilaamaan tämän kanavan, mitä just ihmiset katsoo. Suosittelen. Myös mun mutta joo. Suosittelen myös mun kanavaa. No, mitä muuta? Milloin lähdetään seuraavaksi reissuun? En mä tiedä. Jossain vaiheessa. Just. Joo, loppukesästä tai jossain vaiheessa. Saa nähdä. Turha tässä on tätä väistämätöntä nyt pitkittää. Meidän reissu Veetikas alkaa olla pikkuhiljaa ohi. Ollaan viimeinen ilta tässä paratiisissa hiekkarannan äärellä samassa paikassa, missä me reissu aloitettiin. Eli oltiin ensimmäistä yötä tässä samassa paikassa. Tää on aivan huikea paikka. Silleen mä suosittelen, jos haluat sellaisen melontaretken, että ei ole silleen, tämähän ei ole mikään kauhean iso järvi, että ei täällä niinku mitään suurta erämaaseikkailua ehkä pysty tekemään, niin kuin vaikka esimerkiksi Kitkajärven puolella on ehkä vähän enemmän tilaa ja mahdollisuuksia niin pidempään ja tosi pitkää melontaretkeä, mutta ehkä sillä, että jos on vaikka lapsia tai muuten vaan haluaa silleen helppoa meininkiä, että on kaikki vessat ja tulipaikat ja sen semmoiset, niin täällä on niitä itse asiassa tuolla toisella järvellä niin useampiakin ja tälläkin puolella oli sit karttaan merkitty se yksi, missä me oltiin toisena yönä. Menehään seuraavassa videossa sitten, niin moikka. Haluatko Veeti sanoa? En mä muuta, mutta suosittelen tänne tulla. Noniin. Heppaa!